tämä on sitten semmoisen kiven alla. Kiven alla oli saada tämä vekotin, että kesti useamman viikon, että mä tämän löysin, joku vinkkas mulle sen Amazonista ja sain tilattua Sidewinder Revolutionin. Tää on nyt se, mikä Henkala oli, se Sidewinder Extreme. Tämä on nyt sitten siitä Revolution-versio, mikä on täysin alumiinia kokonaan. Ja tää on huomattavasti säätövara enemmän, kun se Extreme oli saman tien, kun pisti vähän, niin se oli niin kireä, jottei sinä tehnyt yhtään mitään. Tässä taas on aika paljon tätä jengaa, mitä voi laittaa. Vahvempi jantteri voi sitten veivaa se ihan kiinni, mutta kevyimmillään tää nyt on sitten ihan perus. Pistetään pari kierrosta, niin alkaa tulee jo vähän. Ja pari lisää, niin alkaa olla jo vähän jenkaa enemmän, vähän lisää. Nyt saa jo veivaa, vielä lisää. Perkele, ja vielä lisää. Sitten pistetään täysille. Katsotaan, että liikahtaa kun... Ei. Ei enää pysty tekemään. Tää on nyt mun forkkuase sen henkalta saadun kahvan lisäksi. Ja nyt mä rakennan itselleni massiiviset forearmit näistä nykyisistä. Ihan hirveet jöötit aion tehdä näistä nyt sitten. Ja tää maksoo 190 kaikkineen päivineen, mitä tää nyt oli. Oli se alvit ja tullit ja muut varmaan sitten tuli, mutta suoraan tuli, alle viikossa tuli Amazonista, mikä oli täysin käsittämätöntä. Tämähän on sitten kokonaan alumiinia, eli tässä ei ole, tai mitä metallia onkaan. Tää on kevyttä, painaa alle kilon, koko paketti oli 90 grammaa. Niin tää sitten on reenikassissa aika hirvittävän painava ja makeen näköinen, niin kuin näette, niin hienoa laatua tehty tällä. Ei ole mikään niin kuin ihan eurolla veivattu vehe eikä mikään Kiinan versio, vaan oikeasti laadukkaan näköinen ja tuntunen vekotin. Ja kun näette mut salilla kaasuttelua, niin tiedätte, että mä teen silloin forkkuja. Ja nyt jos vaan haette, niin haette sitten Sidewinder Revolution YouTubesta, Googlella, ja yritätte löytää tämmöisen, jos haluatte tämmöisen samanlaisen upean vekottimen. Paras forkku, mitä mä oon ikinä koittanut, olisi Extreme, ja tää on vieläkin parempi, koska tää on kevyempi ja tässä on enemmän säätövaraa. Katsotaan nyt sitten, minkälaiset murkulat näistä forkuista tulee, kun aletaan veivaamaan oikein huolella tällä, plus lähen kaantamalla kahvalla. Hirveä pohke. Mutta hyvää kahvia. Mitä se oli? 108? No se kävässä olisi 10, mutta nyt se on tippunut 108. Olen pitänyt tällä viikolla vähän kevyempää viikkoa tai se itse asiassa tarkoituksella vähemmän. Onko sulla hyvä olo nyt sitten? Ei. No on mun parempi olo. Ai, ei huono olo. Miksi mulla olisi huono? No kun sä sanot aina, että kun nousee ohkilla, niin... Joo, no se riippuu aina. On tietty piste. Joskus se oli 100 kiloa, kun me rupeen kuorsaamaan. Okay. Niin nyt se on noussut taas, nyt on 108 kiloa, enkä kuorsaa vieläkään oikeastaan. Me veikkaan joku, kun mennään saa 10 listaa 12, niin sit saattaa taas ruveta ehkä kuorsaamaan. Hyi kauhean. Mut se nousee koko ajan ylemmäksi. No perekielessä. Muuta mulla on ehkä kysyttävää sulta. Mut saa 8 paikkeen, se on pyörinyt vähän yli. Viittikö heittää videon loppuun pari posea? Katsotaan. Joo, mutta hei, me mennään reenaan selkeään, mutta miten sun reeni? Me tehdään sun reeni. Kerro mulle sit, mitä tehdään. Kuvataan vähän. Joo. Älä tässä kerro. Ku 4 liikettä ja 3 sarjaa per viikko. No niin, on kiva. En mä enempää tarvikaan. Mä juon mun kahvin, niin mennään. Me tehdään kulmasoltua jeitsiotteella, eli Mr. Shivonen näyttää nytten turvoksissa kuin perkele, että mikä se otteella. Ja miten tätä kuningasliikettä myös voi tehdä. Sehän voi tehdä monella tapaa, mutta tää on yksi tapa tehdä niin kuin Dorian Yatesi teki. Niin, se voi ottaa niin kulmat. Kulma voi olla erilainen ja painokki voi olla erilaiset ja kaikki, mutta me otetaan
mä otan vielä kapeammalla kuin Shivonen, koska mä oon kapeampi jätkä. Mutta mä otan samalla painolla kuitenkin. Nää on lämpöpainot vielä, me varmaan mennään neljään keltaiseen. Jos mennään, niin aika pystyssä vedetään. Ja näette tuon selän liikkeen, kun mä menen tuohon taakse, niin näette miten tuo selkä liikuttaa tuossa. Eli noin ja sieltä pikkasen ja ihan vyötäröväinen. Noin ikkä. Shivonen joutuu kuvaamaan, kun mä teen 130 kulmasoutua. Hyvin liikkuu. Ja kysymystäkään, ettei se menis selälle. Otakko samalla? Nokitta. Nokitakko? Viilta. Jumalauta. 140 kiloa. Se on paljon se. Ensimmäinen yritys. Ensimmäinen yritys vuorossa. Mika Shivonen from Russia. Nyt se näyttää, miten 140 kiloa liikahtaa, kun soudetaan sitä kulmassa. Eli kulmasoudussa. No niin, onko yhtä kevyttä? Koskee vaan tämän vittu alaselkä. Sattuuko alaselkä? Menee pumppiin. No ei se mitään, se on selän osa sekin. Hirvee sonni tää jätkä. Sonni. Nonni, sonni. Se on Suomen kritsanekki. Siinä voi sanoa, painaa paljon. Mäpäs koitan paljon, missä painaa. Mä voin koittaa. Perkele, kun se painaa. Kyllä se painaa. Se rupesi elvistelemään, kun mä tein melkein saman verran, se ottaa 150. Tää on selkeästi jonkunnäköinen kisa tässä. Mä oon oikeastaan tehnyt smithissä. Siinä me saa kytketty tuota alaselkää pois. Paremmin kuin tässä. Selitykset alkaa välittömästi, mutta ei se mitään. Se laski muuten ensimmäisen sarjaksi sen 110 lämmittelyn. Mutta kevyt viikko kuulemma on, light days, niin sitten se saadaan laskea. Mä otan viimeisen 110, mutta hän nyt pisti sitten 150 kiloa. Voidaan me kutsua sitä, mie nyt sanoin sitä vaan nimellisesti kevyeksi. Mikä sitten olisi joku hienompi nimi? No, low volume week. Joo, low volume week. Joo. Tai sitten niin kuin se ei kuulosta niin heikolta. Detox week tai... No vaikka. Niin, tai green week. Joo, tai yes. Black week. Noniin, Antti mennä. Kato, hiki. Hikikarpalo. Tuolla oli karpalo mehua tuolla. Eikö musta herukka? Ei hikikarpalo mehu. Olis seuraavaksi. Nyt on kova pelissä. Nyt vaihdettiin vyötä. Vaihdetaan tuo fitnessvyö tämmöseen oikeeseen vyöhön. Nyt lähti. Tää on parempi. Pistääks keltaiset tuohon tilaan, kun on sen verran hieno vyökin? Vittu on rouheita meininkiä. Nyt lähtee. Siivonen merkkaa ton Smithin itsellensä. Tollain noista. Kaikki polerikin on haistelemaan, koska ei tässä voi tehdä. Mika Shivonen from Russia. Yksi. Kaksi. Ojentaakin. Hienoo. Kunnon sikanisko. Sonni. Sitten meillä on ylätällä seuraavaksi vuorossa. Tehdään kolme sarjaa tässä. Ja elikkä myötäote leveä. Siihvosen leveä on kapea siis täällä Kouvolassa. Päätä teille leveä. Kohta. Me on vähän kaventanut tätä otetta. Miksi? Se ehkä käy vähän paremmin tuon latsiin. Aha, selvä. Aika pitkälle käänty toi pää nosta. Täh? Hyvä liikkuvuus. Tosi pitkälle käänty pää. Se on, kun kääntyykö pöllöllä. No niin, sitten. On se hirvittävän kokoinen sonni toi. Kattokaa. Mitä tapahtuu? Ja me tehdään kolme sarjaa. Tässä. Leveote, mistä oli puhetta. Joku old school tyyppi, en muista kuka, sanoi, että mitä leveämpi ote, sen leveämpi selkä.
aika HC-leveä. HC-leveä. Hyvä leveä. Leveä. Ei tästä tule vittu mitään, se korotti painoa taas. Mun on pakko pysyä mukana. No mä... Normaalisti menee. Älä valehtele, mä en ole kattomassa, ei lasketa. Kaksi lätkää on vielä jäljellä. Elikkä sä teet... Kyllä mun tavoite olisi tehdä 95. Tän vuoden lopussa. Koko paska. Tai ei tän vuoden lopussa, mutta offin lopussa. Koko paska. Niin. Ja silleen, että ne ei oo mitään semmosia alasilän repimisiä. Mä yritän tehdä samaa kuin sinä. 86 sinä vaan, mutta tää painaa kyllä enemmän 86. Mä ne vaijeri siellä, paljon se antaa vastaan. Lopaa se on selittää, mitä ei tapahdu. Noni. Pitäisikö alkaa puhumaan, kun noin hyvin kehittyy lihakset, kun hölöttää tässä ylätarissa. Kattokaa taas olkapääakselia. Mulla tulee niin kritsanikin mieleen. Samanlainen, kun hajoaa toi talihärät. Jumalauta, toi on hieno fysiikka. Monta siellä teit sillä? 10. No anna mä koitan samalla 10. No ei pidä paikka sinun painot. Pätkääkään. Ei ollenkaan. Ei vitussa pidä. Tää on mukaan 86 kiloa, ei todellakaan ole. Kouvolas rauta painaa enemmän. Varma 100 kiloa, kun tekis muualla. Täällä siis tuntee itsensä heikoksi. Niin eikä tarkoitus, että haluaisi vahvemmaksi. Tunnetteko itseni koskaan heikoksi? Aika usein. Myös pieneksi, mutta harvemmin pieneksi, mutta enemmän useimmin heikoksi. Pitää paikkansa. Ei se haittaa, joo. Ei. Hei, isompi ja heikompi kuin pienempi ja vahvempi. Nyt se Shivonen vei meidät tänne alatarjaan. Ja me tehdään leveällä. No leveä ja tää koula leveä. Tää on semmonen semileveä, ei oo mikään överi. Joo. Ja tehdään mahdollisimman ylös, vedetään rintaa, kun saadaan tänne tälle alueelle. Vähän alas. Tässä on tämä trapezius. Täällä on trapsi tää ja täällä on näin. Niin saadaan vähän sinne, ettei mennä tänne. Se näet varmaan, jos peili katsoi kuvat. Joo, niin. Niin katsokaa, kun tehdään, miten tuo selkä liikkuu. Niin haetaan lapoja yhteen maksimaalisesti. Noin, ja se aukeaa se lapa. Noin, se sulkeutuu, niin kuin näkkäätte. Niin tässä liikkuu. Ulos ja auki. Noin. Tässä on nyt joku juttu, aina kun mä teen samalla, niin satanan sonni korottaa aina. En, tiedätkö se? Mä en kerro, mutta mä pistän seuraavaan yhden lisää. Silloin kun katsoin sarjat loppuun, niin se et pysty nokittaa enää, niin. Tää jää minulle viimeksi. Sehän jää nähtäväksi. Mä en pysty nokittaa. Mitä mä just sanoin? Hyvä. Nouse teille sitten. Tässä on oma paikka. Oho. Tässä käy nukista. Ei ole, me kolme sarjaa siellä tehty. Siellä olisi vielä varaa yksi levy. Kolme sarjaa on tehty, et sä voi nokittaa. Se kyllä pistää niin paljon, että mä en pysty nokittaa. No me luotaisin, että siitä jaksat tehdä. Mutta tää tietenkin leikataan pois, jos... Niin kuka leikkaa, kuka ei. Ihan legitistä se vielä liikkui. Ainakin 15. Ollaan nyt vähän niinku se vehkeessä, mikä näyttää niinku hoplopissa lasten tämmöisellä pomppulinnan vekotti noita diverging light pulldown. Ja en yleensä tee tätä, mutta tehdään nyt vaihtelut. No tehdään nyt sitten joo. No, tässä on tuossa liikkuvat kahvat ja sitten peikki. Yhtään tiedä painosta. Ja painoja laitan on. Nyt jotain. Todennäköisesti koko pakka pitää laittaa sen verran kevyeltä tuntuu. Niin sen pitäisi mennä perille. Tuolla sonnilla menee kaikki perille.
sitten se tekee vaikka se pieneskeis totalia vieressä kanssa, saat sit silti. Mun pitää sentään tehdä töitä. Vähän et sit eteen, kenen kanssa saat siltikään. Se on nyt sitten niin siivillä, että katsotaan minkälaisen pumppiin on hirveet forkut menee, kun ne on muutenkin ihan järkyttävän kokoiset. Mä pistän sut tekemään tätä vähän. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vieläkö? Vedä loppuasti vaan. Sattuu sua muuten väärin paikkoihin, jos teet. Ei kun alkaa. Vittu mä apottaa. Noin. No ei pystynyt. Oi. Ei nyt hirveetä. Kuppii vielä mennä, mutta pari tuommoista sarjaa kotiin. Niin, ja miten se niinku tuntuu siellä forkussa älyttömän tehokkaasti. Kummallakin puolella on yleensä. Me vei ottaa vielä ihan maksimit. Joo. Ai saatana. Ei, ne jotka siellä, tää arvosteluhan oli tuossa videon alussa, niin tällä tätä tehdään nyt sitten. Plus sitten me tehdään vielä toinen sarja, saatte kädet on pystyssä. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 30. Onks siinä? Oh. Ei mitään liikunnan. Oi. Ja sulla kun toi farkku ongelma on, niin menee, ja kun se ottaa vitu oudosti tänne väärään kohtaan, mihin ei mikään muu oikein ota. Ai. Se on jännä tuo vekotin. Miten se näihin ottaa näin. Ja tätä mä nyt teen. Joka ikinen päivä. Tää Henkan ohjelma rupesi nyt veivaa joka päivä 2 kierrosta. Sitten me tultiin poseen. Täällä on oikein. Katos, täällä on sun oma, täällä on tuplapeilit. Niin. Missä oot suoraan lampuolla. Ojaa vähän taaksepäin. Hyvä. Jos sä saat sen nyt. Vittu toi. Oi, vittu kun ne on forkut. Pumps. Siinä. Hyvä. On se niinku paksua ja tommoista tiivistä tavaraa. Tolkaa tulee semmoista muscle maturityä hiljalleen. Voitaanpa sellaista, ei syrjitä, mutta jalat. Onko se kunnossa? Järkyttävät kinkut, saatana. Urat on älyttävät offillakin. Ei vittu. Otais muutama kuva. Se sanoi juuri, että se alkaa näyttää kehonrakentajalta mielestään. No, kato nyt. No ehkä vähän. No kyllähän se nyt näyttää. On hieno fysiikka. Seuraavan kerran me nähdään taas, kun nähdään. Onko sä Helsinkiin milloinkaan? Niin, en ole käynyt sen luella. Majossa voisi tulla jakureeni vetää. Niin. Katsotaan tuossa 1,5 kuukauden päästä. Ja mieluusti. No olisi voinut ehkä tulla jotain kehitystä taas lisää. Ja kova selkäinen, kun siellä laitteet on niin pop. Menikö hyvin pumppiin nuo forut? Eiks mennyt? Vieläkin. Tää ei lähde pois. Ei lähekään. Se ei lähde ikinä pois. Mä en kertoa sitä sulle. Joko on pääkipeä kaikille, jotka katsoo siellä meidän videoa? Onks se pääkipeä? Mä ajattelin pyörittää tätä nytten 2 tuntia tässä. Että saadaan 8 minuuttia. Vähän erilainen video. Joo. Tää alkaa huippaa itteensäkin. Kiitos näkemiin. Sano sä, että kiitos näkemiin. Kiitos näkemiin. Palataan ensi kerralla. Käsilinssiin.